Kerro itsestäsi. Minä olen suomalainen kuvanveistäjä, karjakko, kaksi lastenlasta. Mennään metsään, ettei mennä metsään. Metsä on meidän luonnonvara, jota on paljon, ja vettä on paljon. Niistä löytyy kyllä voimaa. Elikkä ei tarvitse mennä ulkomaille etsimään rikkauksia, mutta vähättely pois. Ruvetaan iloitsemaan siitä, että naapurikin osaa ja toi toinen osaa hyvin. Iloitaan siitä ja hypitään tasakäpälää, niin johan me sitten noustaan tästä. Ja täällä pohjoisessa on puhdasta ilmaa, puhdasta ruokaa. Me ollaan rikkaita. Kerro näistä sun taideteoksista täällä Koivuvia Biennaalilla. No tässä esimerkiksi tämä teos on syntynyt täällä Iisalmessa ja tämä ei ole päässyt matkustamaan Iisalmia kauemmas. Peltosuomi on eteläisin paikka, missä mä oon ollut. Eli on korkea aika ja tämä on aika moderni teos. Tuo haaveilee tuonne pohjoisen menosta ja tämä haaveilee etelän menosta. Sitten tuossa on tuo huimauspalvelu. Huimauspalvelu Sonni. Taide huimaa! Taide on huimaa! Ja tämäkin on huimapaikka, koska tämä on uimapaikka. No sitten keltainen venyttelijä, mikä on siellä ylhäällä, se on semmoisessa näköpaikassa, niin se näyttää siltä, kun siinä on liikennemerkki, että se hyökkää sen liikennemerkin päälle, vaikka se vaan kaikissa rauhassa venyttelee, niin se on niinku sellaisen, että se liikennemerkki on siinä, että se näyttää, että se hyökkää sen liikennemerkin, se on suuttunut siihen liikennemerkkiin.